Eli mä oon Hannele Tahvola, on 55-vuotias, ja mut on pyydetty tänne kertomaan, että minkälaista on olla kuntokompassin treenattavana. Ensi loppukesästä tulee 10 vuotta täyteen kuntokompassin asiakkaana. Oon ollut koko ajan saman treenerin, eli Siposen Peten valmennettavana. Ja kesällä 2014, jolloin mä olin siinä talvella ja keväällä sairastanut aika paljon ihan semmosia pitkittyneitä köhiä ja olo oli vähän semmonen nuutunut ja nurpahtanut. Eli olin sellainen juutturassa kulkeva ja köhäinen ihminen ja ajattelin, että nyt täytyy jonkunlainen käänne parempaan saada aikaiseksi. Päädyin kuntokompassin sivulle ja ne jo silloin teki asiallisuudellaan ja ammattitaitoisuudellaan vaikutuksen ja otin sitten yhteyttä. Muistan lähettäneeni semmoisen, se oli varmaan joku lomake, joka piti täyttää, ja sinne sitten kirjoitin jotenkin loppukaneetiksi. Oishan se kiva, että treeneri olisi pätevä, mutta ennen kaikkea sen täytyy olla huumorintajuinen, koska tiesin, että jos ihan pakkopullat menee, niin hirveän pitkää valmennussuhdetta ei tule syntymään. Ja sitten mä kävin Markon haastateltavana ja sitten yhytti minut ja Siposen Peten ja heti alusta tuli sellainen hyvä fiilis, että luotettavissa ja ammattitaitoisissa käsissä. Ja Peten kanssa huumorintaju mätsäsi, sekin puoli tuli sitten hoidettua. Eli tällaiset kaikenlaiset mystiset ja kivut ja jumit ja sellaiset, joiden alkulähdettä ei oikein pysty määrittelemään ja jotka vaihtelee päivästä toiseen paikaltaan, niin ne on kyllä kadonnut. Että tosin niin kuin pitkät työpäivät ja istumatyö, niin se on kyllä kombinaatio, joka sitten houkuttelee näitä aina pulpahtamaan pintaa, mutta ne on saatu kyllä tällä treenillä taklattua. Se, mitä me ollaan tietoisesti haettu mun treenillä, on voimatason nousu ja se on ihan selkeetä. Mulla on yhtenä harrastuksena ratsastus ja siinä on esimerkiksi niin kuin satulan nostelut telineille satulahuoneessa tai hevosen selkään tai satulanosto pois hevosen selästä, niin siinä ihan selkeästi huomaan sen nousun, että siinä missä aiemmin piti ähistä, niin nyt se nousee ihan kepeästi. Samoin myös se, että kun työpäivän jälkeen on yleensä silleensä vähän niin kuin nuupahtanut ja väsynyt, niin treenipäivän jälkeen se väsymys on sellaista ihanaa, kunnon aitoa treeniväsymystä. Samoin kuin muutenkin tämä salitreeni, niin se auttaa kyllä nollaamaan ajatukset, että jos on ollut vähän ikävä päivä tai on muita huolia tai on jäänyt jumiin pohtimaan jotain asiaa, niin salitreeni kyllä tekee tehtävänsä. Mä itse koen tämän ihan hurjasti tiimilajina. Puhuttu hänen kanssaan useastikin, että kyllä tämä on semmoinen tiimihomma, johon molempien tulee sitoutua, että se on molemmille palkitsevaa. Mä olen ollut 90-luvun loppupuolesta lähtien muutamissa tällaisissa personal trainer-koulutuksissa tällaisena testioppilaana ja päässyt sitten muutenkin seuraamaan vähän sivusta, niin mut tekee hirvittävän pahaa seurata sellaista treeniä, jossa treenattava koko ajan kyseenalaistaa ihan kaiken, mitä se treeneri sanoo. Et kysytään kesken treenin, että no miksi taas tää liike ja no pitikö tätä painoa nyt olla näin ja miksi me nyt tehdään näin, kun viimeksi tehtiin noin. Että kyllä tavallaan pitää olla treenerin kanssa sellainen luottamussuhde, että sä voit tavallaan tuoda itsesi ja sen jälkeen sitten tehdään, mitä se treeneri sanoo, koska muuten mun mielestä se luottamus ei ole ihan sellaista kaksipuolista. Ja mulla on ollut ilo koko täyseksi ja puoli vuotta niin treenata kyllä niin, että mä tiedän, että molemmat on sitoutunut tähän ja kaikki sujuu. Ja mä tiedän, että ne liikkeet on suunniteltu just mulle, mun tavoitteiden saavuttamista varten ja sitten myös niin, että päivän kunto huomioidaan. Eli jos on, tässä on ollut kaikenlaista karikkoa meidän aikana, on hoidettu mulla nilkkaa, polvea, lonkkaa, alaselkää, olkapäätä ja haluan korostaa, että siis ne on tullut ihan muualta, mä oon tapaturmaherkin ihminen ehkä maailmassa. Ne huomioidaan ja sitten myös pelottavalla tarkkuudella huomioidaan se päivän kunto. Vitsit kerrotaan puolin ja toisin. Musiikkimakuhan on meillä aivan kertakaikkiaan siis paras, mitä saleilta löytyy. Eli on Queenit tai Proget tai mitä silloin milloinkin minä päivänä tuntuu hyvältä. Tärkein on, mä luulen, että se on kombinaatio näistä kaikista. Ja tietysti
kinesioteipistä, jota on mennyt aika paljon. Ja sellainen keskinäinen sloganhan meillä on, että jos mikään muu ei auta, ei treeni eikä kinesioteippi, niin sitten laitetaan kylmä kuuma geeliä, koska siinäkään ei ole keksitty, että auttaako kylmä vai kuuma. Mä voisin sanoa, että ihan kaikille sillä tavallaan lisäkaneetilla, että treenattavan täytyy myös tunnustaa ja myöntää se, että hän tarvitsee sen treenerin apua. Koska viittaa vähän tähän äsken mainitsemaani asiaan, että täytyy olla se luottamus siihen treeneriin. Eli mä en oikein näe sitä sit hedelmälliseksi treenerisuhteeksi, jos käy treenaamassa, mutta kyseenalaistat koko ajan sen kaiken. Mutta päinvastoin sitten, jos on sellainen tilanne, että pystyt tavallaan myöntämään, että nyt olisi sellainen hetki, että apua tarvitaan, niin ihan parasta treeneriapua kyllä kuntokompassista löytyy. Ja myös näin olen ymmärtänyt, vaikka olenkin saman persoonan kanssa koko ajan treenannut, niin myös erityyppisiä treeneriä, että kuka haluaa analyyttisempää ja kuka vähän vauhdikkaampaa ja näin poispäin, niin varmasti löytyy jokaiselle se oma paras ja sopivin treeneri. Ja tietysti mun täytyy nyt sitten tällaisena 55-vuotiaana naisena sanoa, että toivoisin, että mahdollisimman moni nainen unohtaisi, tai tulisi ainakin kokeilemaan, unohtaisi ne sellaiset, ehkä jonkunlaiset epäilykset siitä, että miten hankalaa ja vaikeaa painoharjoittelu ja voimaharjoittelu on, koska ei se oikeasti ole. Me tehdään esimerkiksi pääasiassa vain niin sanottuja perusliikkeitä, koska niiden teho on kiistaton. Treenaa normaalisti ja vaikka treenaisi tosi tehokkaastikin, niin ei meistä tule Schwarzeneggereitä eikä rokkuja, eikä meistä tule kikejäkään. Mutta hyödyt on todella mahtavat, että se tieto siitä, että todennäköisesti lihaskuntoharjoittelulla tulevaisuus tämän ikäisenäkin niin näyttää paremmalta. Eli se toimintakyvyn säilyminen on ainakin itselle todella suuri motivaattori, että ei tulisi sellaista lihasvoiman rupsahtamista ennen aikojaan. Treeni on just mulle suunniteltu. Se on semmoista arkielämän ylellisyyttä. Siihen jää tosi pahasti koukkuun, sen voi myös sanoa, semmoinen mun arkielämän henkireikä. Et kannattaa ainakin tulla kokeilemaan ja siinä ei ainakaan, mä en usko, että siinä menettää yhtään mitään. Sen sijaan siihen voi jäädä pahasti koukkuun, mutta huonompiakin koukkuja ihmiskunnalle on kehitetty.